Tervetuloa Kulttuuritalo Grandiin. Tiesitkö, että tilat ovat olleet jo toiminnassa vuodesta 1935? Nykyään Kulttuuritalo Grand toimii upeana ja modernina tapahtumapaikkana. Juhlissa, konserteissa, festareilla tai vaikkapa häissä. Här på Grand kan du ordna möten, seminarier och större konferenser. Den historiska miljön tillsammans med modern utrustning skapar en inspirerande miljö för möten. Nyt ollaan asian ytimessä. Erittäin tyylikäs konserttisali on Kulttuuritalo Grandin sydän, jonka moni teistä varmasti tunnistaa. Täällä järjestät keikat, konsertit, juhlat, tanssinäytökset, yritystilaisuudet kuin teatteriesityksetkin. Salissa modernin tekniikan ansiosta aistillisesti esiin tulee tunnelma. Eikä tekniikkaa ole turhaan kehuttu Porvoon parhaaksi. Kulturhuset Grand erbjuder fina upplevelser och känslor. Grand ligger i hjärtat av Borgo, helt i centrum. Här kan du ordna allt från barnkalas till studentfester. Grand är också ett populärt ställe för bröllop. För oss är det viktigt att varje fest lyckas och blir ett minne för livet. Me olemme täällä sinua varten. Tervetuloa Kulttuuritalo Grandiin!